Seuraavana tulee pikakelauksella erilaisia äänellä tehtäviä tehosteita. Ja mä ajattelen, että kaikilla on niinku hauskempaa, niin mä teen ne kissana. Eli olkaa hyvät. Growl-kissa. Miau. Scream-kissa. Miau. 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 Särökissa. Miau. Örinäkissa. Miau. Miau. Se on kyllä aika iso kissa. Sitten tämmönen vocal break kissa. Miau. Miau. Ilmava kissa. Miau. Miau. Vibraattokissa. Miau. Narinakissa. Miau. En tiedä, onko olemassa kurkkulaulukissoja, mutta ehkä ne vois kuulostaa vaikka tältä. Miau. Erilaisia rattle-kissoja. Miau. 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 Ornamentaatiokissa. Sellainen, joka tykkää tehdä laulaen kuvioita. Miau.